Työttömyysturva aktiivimallilla on hyvä tavoite. Työttömyyden alentaminen ja työllisyysasteen nostaminen on tärkeitä tavoitteita. Ja etenkin työllisyysasteen nostaminen on ihan avainroolissa hyvinvointivaltion rahoitusta mietittäessä, kun väestö ikääntyy yhä enemmän. Itse aktiivimallissa on kuitenkin ongelmia. Työttömyysturvaa on varmasti syytä uudistaa ja päivittää, mutta tämä nykyinen malli on monimutkaisuudessaan sellainen, että se tuo pikemminkin lisää ongelmia kuin ratkaisee niitä. Ensinnäkin se kohtelee työttömiä eri tavalla. Työttömien yhdenvertainen kohtelu tulisi kuitenkin olla ensisijainen päämäärä, kun työttömyysturvan saantiehtoja uudistetaan. Toiseksi kaikkien järjestelmien, mutta etenkin järjestelmiä, jotka kohdistuu pienituloisiin ihmisiin, pitäisi olla läpinäkyviä ja ymmärrettäviä. Tämä aktiivimalli on oikeastaan kaikkea muuta kuin läpinäkyvä ja ymmärrettävä. Se ei ole ymmärrettävä oikeastaan niille työttömille, mutta ei lehtijuttujen perusteella myöskään niille ministereille, jotka on päättänyt tehdä tämän uudistuksen. Ja jos ei se ole ministerille ymmärrettävä, niin tuskin se on sitä myöskään pitkäaikaistyöttömälle. Kolmanneksi tästä monimutkaisuudesta seuraa se, että se on myös hallinnollisesti raskas. Ja neljänneksi, tämä on käytännössä työttömyysturvan leikkaus. Ja siten se todennäköisesti kohdistuu erityisesti perusturvavarassa eläviin ihmisiin. Ja näin ollen lisää eriarvoisuutta yhteiskunnassa. Ja on lisäksi hyvin todennäköistä, että tämä tulee lisäämään menoja sitten taas toisaalta jossain muualla. Etenkin asumistuki- ja toimeentulotukimenojen on ennustettu lisääntyvän tämän uudistuksen myötä. Eli työttömyysturva-aktiivimalli on, mallin tavoite on hyvä, mutta itse malli on aika huono keino tämän tavoitteen saavuttamiseksi.